Mulla on Heidi, mä oon pissis. Mun piti esitellä Heidin esittelys. Niin silleen, mä esittelen kaikkea mukaan mun soita ehkä. Sitten sillä. Oottakaa hetki. Anteeksi, mä katon mun viestit, niin oottakaa vielä hetki. Oma kanssa. Oottakaa. Katsotaan mun känne. Siis mä sain uuden, siis mä sain eilen uuden, mutta mä oon vähän tällainen, mä rikkaan. Niin katso mun kynsiä, eikö sä kuulit? Nää on sellaiset niinku sellaiset tuolta noin, kato kun tuolta kattoo. Niin sieltä alhaat silleen niinku tolleen, kato. Kun on tollaiset sit tuolta alhaat, kattoo silleen on. Näin. Niin kato, tää on vähän rikki. Mä sain tän eilen, niin mä rikoin tän jo. Niin se on näyttänyt. Silleen, se näyttää vaan rikki, mutta kyllä mä voin käyttää vielä, kato nyt tolleen niinku. Tuosta noin. Niin, no mun vanha känny, se on vähän surkea, mutta se on kyllä toisaalta aika ihana. Mut vittu kuka tällaista muka haluis? Kato nyt nää on parempi kuin tää. Nyt mä vois heittää. Anteeksi, mutti tuolla niinku kuorsaa. Nyt mä en näe enää mitä mun pitää ottaa äsken lamppuun. Tää varmaan sokaisee teijätkin. Hehe, tolleen just. Niin, sit mulla on tällainen cool kaulakoru, tällainen. Mä laitan ton pois. Tällainen, et tää niinku laittaa tosta noin. Tälleen. Sitten niinku... Sitten mulla on tällainen cool huulikilta, kattokaa tällainen. Tää on niinku lumenen tai joku tällainen, mä en muista mikä tän merkin nimi oli. Mut anyway, tää on Älsy. Mä en halua enää sitä. Niin, tällainen niinku, ootappa, voi vitsi. Lumene. Sitten on niinku tällainen Elfi. Sitten voi laittaa sillä tälleen. Sitten voi laittaa niinku sellainen... Tähän tonnekin ja tonnekin ja tonne ja tonne on kaunis, tosi cool. Mulla tulee baby gorge, mulla on baby lipstick, mutta mä piti hakea niitä, koska siinä menee aikaa. Kato, mun kytsi on ihan pientti, kato. Eikö se cool? Mä lakasin. Ja sitten tossa oli tollanen baby. Tää voi olla vähän lapselle, mut ymmärtäkää, VIP-kortti. Niinku silleen, eikö se cool? Tää on vähän söde. Söpis, niinku silleen. Sit kato, mulla on tällainen söpö. Ja mä saan tää Havaijilta, kun mä otin Havaijis. Niin, tällainen ja... Mulla ei niinku paljon massia, kun mä en oo ikinä ollut töissä. Niin, mut tällainen söpis, eikö se ookin? Niin, ja sitten tällaisia niinku... Esim. Tällaita, niinku tällainen... Sitä on vähän vaikea selittää. Katsokaa toi ihan niinku mä. Se on oikeesti vähän cool. Mä haluaisin ottaa tällainen. Miksi kaikki koulussa väittää, että mä oon joku pissis? Mä en oo pissis. Vai mitä? Et niinku pissiksi on sellaisia, millä on kaikki rumii. Mulla on kaikki huulee. Mä en oo pissis ollenkaan. Mä en oo sinne päinkään. Kato, niin mä sain tällaisen uuden painon, kun me oltiin Havaijilla. Sitten mä sain tällaisia uusia juttuja. Ai vitsi, tätä ei voi näyttää, mutta se on tällainen, niinku tällainen kiva. Siellä lukee jotain tekstiä. Silleen, et niinku... silleen. Mun puhelin soi. Moi! Moi! Mitä? Haluatko tulla meille? Oh my god, onks teillä meikkei? No ei. No voi, onks sulla se hieno leffa, voin katsoa se? Joo. Oh my god, sit mä tuun. Joo, moikka! Moikka! Anteeksi, mä joudun kohta ehkä lähtee, mutta toivottavasti te tykkäsitte näistä ja nauttikaa tästä kirkkaat valot. Moikka! Moikka!